Mä haaveilen usein arjessa sellaista, että mä esimerkiksi on kahvilassa. Tiedätkö, että siellä yhtäkkiä joku alkaisi laulaa ja sitten muut yhtyy siihen lauluun. Sitten noustaan tanssimaan pöydille, niin kuin musikaalissa. No, mutta me ja sitten me lähdetään kadulle sateeseen tanssimaan sateenvarjoon. Siis musta olisi ihanaa, siis se olisi mun mielestä niin kuin parasta, mitä voisi tapahtua. Yhtäkkiä musikaalikohtaus keskellä niin kuin vaikka K-supermarketin niin kuin kassajonoa. No, mutta se olisi tuossa alakerrassa on yksi kahvila. Meidätkö piipahtamaan siellä? Eikö sulle ihan vaan tällaisessa TV-studiossa, jos alkaisi tämmöinen yhtäkkiä, first, there was nothing, that a strong glowing feel, in a world made of steel, made of steel. Ole hyvä. Sitten mä menin sillä lailla, first, I was afraid. Mä olisin mennyt tuonne.